päivää. Siellähän minä oon laiturilla tuota. Mulla on nyt headstrappi, eli tuo ohtakinke piässä ja tuota, eilen on tuas, että on se nyt jatkunut kolmatta päivää jo ripuuli kautta oksennustauti, niin eilen yö meni tuas rakkaalla persereä, eikä nimittäin niin kippe, että huhhuu. On siitä kuule läpi tullut semmonen merä pasko, että sitä ei voi kuule käsittää. Mikä ei pysy sisässä. Alkaa aika peteillä olo. Nyt on pikkuhiljaa kun eilen, jotta mitään lieliäkettä. Semmosta, jotta näitä ripulieston tän näytän, niin pikkusen helpottaa, että nyt alkaa pieru kuitenkin, niin kuulostaa pierulta, että aikaisemmin nyt kun tässä on pierassu, niin ei oo aina tiennyt, että tulliko pieru vaan paskahousu. Kaksi kertaa on tullut paskahousu, kun pierasin, niin otin sen riski aina, niin mä ei siltä nyt tule ripuli, niin paskahousu. On se vittumainen tuo ripulitauti, ei vittu. Sehän on nyt se joka paikassa se pelle, kun ne pelle asuu ukot. Mitä vitun pellejä ne. Pellet hyppii ja pelottelua ja tuota niin kaikenlaista sitä on, niin saatana. Saattahan sinne vielä jollekin huonostikin käydä, kun mennään vielä ihmisen ettei heidumma, mutta todennäköisesti hän ne lapsiin, vai että lapsia pelotteluita tuommoisia. Mutta tietenkin niin voisi joku mennä tuonne koettelemaan jonnekin Amerikassakin jonnekin slummialueelle. Venäjä saattaisi olla kanssa toinen paikka, missä se ei suottaisi hyvin pitkälle toimi, että joka toisella saattaa olla mutka taskussa, niin saattaisi pelottelu piettyä siihen, että tulisi luotipoluun. Sehän oli joskus, kato netistä jonkun pätkän, mistä liian sivustolta olikka, niin joku näitä. Karvakäsi rupes heilumaan metrossa, niin sinä on tuo venäläisiä mafia ukkoja, ja nää ampuvat sitä ukkoa, vittu kun se rupes heilumaan. Se rupes heilumaan sille junassa, niin mutka otti mutkan taskusta ja ampui se ukko. Vittu, otti mutka taas, kun te ampui sen ukosin juuri. Ei Venäjällä toimi. Ne ei Venäjällä ei toimi samat jutun kuin muualla, että ei sinne mennä. Ei mennä kyllä heilumaan yhtään. Ei vittu. Se on ihan eri laki tulla Venäjällä kuin tiellä muualla. Ei siellä mennä heilumaan noin vai. Ohoi.